kaikki soittotilanteet, missä on luvassa jonkinnäköinen rahapalkinto, on niin kuin tervetullutta tänä päivänä ihan kenelle tahansa. Mm. Sä voit soittaa kenelle tahansa muusikoille tässä maassa ja pyytää hääkeikalle. Tämä on kans asia, mitä kukaan ei niin kuin oikein tajua. Minusta aikoinaan Pekka Pohjola sanoi, että miksei kukaan pyydä hääkeikalle, kun hän osaisi kyllä. Ei kukaan uskalla soittaa sua hääkeikalle. Niin, pelkää, että se on liian hyvä. Niin, tai eihän se nyt kuitenkaan kiinnostunut niin, tästä meidän mitättömästä soittotilanteesta. Kyllä varmaan on. Joo, kyllä. Noin saa pyörii. No niin. Mitkä fiilikset? Onko rento? Erinomaiset fiilikset. Kapulatkin on sopivasti väärinpäin kädessä. No niin, sorry.